Pentti Linkola, milloin te olette onnellisimmillanne? No niitä semmoisia hurmiohetkiä muutama elämässä ja kyllä ne on johonkin erityisen hienoihin olosuhteisiin ja säähän ja luontohavaintoihin liittyneet. Kyllä ne on aina luonnossa olleet nämä todella semmoiset harvinaiset onnen hetket, mutta sitten on pientä onneahan nyt mahtuu elämään silloin tällöin, mutta vähemmän tietysti kuin onnettomuutta. Kyllähän ihmiselämässä muillakin varmaan on aina enemmän surua kuin iloa. Niin päinhän se menee valitettavasti. Kaarlo Pentti Linkola syntyi 7. joulukuuta vuonna 1932 Helsingissä Helsingin yliopiston professorin ja rehtorinakin toimineen Kaarlo Linkolan ja Hilkka Suolahden perheeseen. Molemmat vanhemmat edustivat suomalaisia kulttuurisukuja. Linkola kävi suomalaista yhteiskoulua ja kirjoitti ylioppilaaksi vuonna 1950. Vaikka hän syntyi ja kasvoi Helsingissä, Linkolalla oli jo lapsuus- ja nuoruusvuosina yhteys maaseutuun, sillä perhe vietti kesät äidin suvun maatilalla Vanajaveden rannalla Hämeessä. Kouluvuosien jälkeen Linkola opiskeli 1 lukuvuoden ajan Helsingin yliopistossa eläin- ja kasvitieteitä, mutta jätti opintonsa kesken. 50-luvulla hän toimi vapaana luontotutkijana, kunnes vuonna 1959 ryhtyi kalastajaksi. Hän on kalastanut muun muassa Päijänteellä, Suomenlahdella ja vuodesta 1978 alkaen Valkeakosken Vanajavedellä. Viimeiset parikymmentä vuotta hän on kalastanut vain talvisin, kun jäät kantavat. Viime vuosina kalastus on käynyt entistä raskaammaksi, sillä apuna ei enää ole ollut uskollista suomenhevosta. Linkola tunnetaan radikaalina elämänsuojelijana, jonka mukaan maapallon suurin ongelma on ihminen. Väestön kasvu vie mukaansa maapallon tuhoon. Linkola on tästä syystä antanut kannatuksensa jopa kuolemaa kylväville terroriteoille. Hän on vuosien varrella kirjoittanut lukuisia kirjoja ja artikkeleita luonnonsuojelusta ja maapallon tulevaisuudesta. Pentti Linkola on myös merkittävä suomalainen ornitologi. Hän on rengastanut elämänsä aikana tiettävästi lähes 70 000 lintua. Joka vuosi toukokuu on yhä pyhitetty linturetkille. Vuonna 1995 Linkola perusti Luonnonperintösäätiön, jonka tehtävänä on ostaa metsää luonnonsuojelualueiksi. 2 vuosikymmenen aikana säätiö on suojellut 50 aluetta eri puolilla Suomea, yhteensä lähes 1000 hehtaaria. Linkola oli naimisissa vuodet 60-75 ja hänellä on 2 lasta ja 2 lastenlasta. Millainen oli lapsuuden kotinne? No, vaikka mä synnyin vuonna 1932, joka oli se pula-ajan vuosia, niin ei se tuntunut siellä meidän kodissa, semmoisessa yliopistovirkamieskodissa, jossa palkka, tietysti nykyajan normien mukaan vaatimaton palkka, mutta se juoksi varmana ja että siinä ei ollut mitään sellaista ahdistusta siitä pula-ajasta. Ja kyllä mä tiettävästi olin hyvin toivottu ja odotettu lapsi. Ja lapsuus oli sitten semmoista siellä kasvitieteellisessä puutarhassa, kun isäni oli sen esimies, sen kasvitieteellisen puutarhan kasvitieteen professori, niin siellä oli sitten sitä ulkona sitä leikkitilaa meille yhteensä 3 sisarukselle yllin kyllin. Mutta ei silloin sitä piti itsestään selvänä, eikä nythän sen vasta näkee, miten etuoikeutettuja me oltiin, etuoikeutettuja lapsia siellä. Niin asuitte rakennuksessa, josta oli kaavailtu Kuninkaan linnaa. Niin, se oli se virka-asunto siinä. Oli se komea se asuntokin. No molemmat vanhempanne edustivat suomalaisia kulttuurisukuja. Miten se näkyi kotona? No se näkyi siinä niin kuin sen ajan se vanha sivistyneistö, niin sehän katsoo, että pitää olla esimerkkinä rahvaalle, joka on tietysti nykyään
aivan joko paheksuttua tai naurettavaa. Mutta että autettiin esimerkiksi kun taiteilijoita, muun muassa Ruoko Koski kävi siellä ovella myymässä tauluja ja oli ostettava, vaikka ei kumpikaan vanhemmista ollut mikään erityinen maalaustaiteen harrastaja, mutta ihan sen takia ostettiin, että autettiin köyhää taiteilijaa. Ja sitten oli semmoinen autettava perhe, se oli siellä Pitkänsillan pohjoispuolella semmoinen leskiäiti ja muutama lapsi, jotka kävivät siellä ja saivat sitten joko raha-avustusta tai olisiko ne saaneet peräti jotain ateria-avustusta, kun ei ollut sitä julkista sosiaalihuoltoa siihen aikaan, niin se oli tietysti ihan tapana. Ja sitten kulutus, elintaso, vaatetus ja ruokailu, niin se oli lähinnä askeettista. Ei sopinut semmoisiin kuluttaa rahoja, mieluummin parempiin tarkoituksiin. Olitte vain 9-vuotias, kun isänne menehtyi. Miten elämä muuttui? No se elämä muuttui sillä lailla, että se virka-asuntohan meni. Sieltä tuli lähtö sieltä kasvitieteellisestä puutarhasta ja kun isäni oli 19 vuotta äitiäni vanhempi. Isänihän oli menettänyt ensimmäisen vaimonsa silloin vuosia aikaisemmin synnytykseen, niin kuin silloin useammin kävi kuin nykyään. Ja menetti sitten myös minun isoveljeni, tämä velipuolen Anssi, joka kaatui 41 heti jatkosodan alussa nuorena vänrikkinä. Ja isäni valitettavasti joutui senkin sitten näkemään. Hän kuoli vasta myöhemmin, oli väärä järjestys. Olisi ollut parempi toisinpäin, että isäni ei olisi vielä tätä surua nähnyt tai kokenut. Mutta että kun hän oli 19 vuotta vanhempi sitten tässä uudessa avioliitossa, niin hänellä oli vastuuntuntoisena ihmisenä niin hyvin suuri henkivakuutus, mutta onnettomuudeksi silloin 40-luvun alussa se rahan arvohan romahti kerta kaikkiaan ja sen henkivakuutuksen arvo meni pieneen osaan, mutta kyllä me saatiin sitten laivanvarustajan kadulta hienoa kaupungin osaa kyllä Ullanlinnaa, mutta semmoinen vaatimaton kapea katu, niin sieltä semmoinen pieni asunto, johon sitten muutettiin aika lailla erilaisiin olosuhteisiin kyllä kuin kasvitieteellisessä puutarhassa. No sitten teidät on tunnettu erittäin tarkoista lintutilastoista, mutta ei puhuta linnuista vielä. Tämä tilastointi on ilmeisesti kulkenut matkassa jo aivan nuoruudesta, lapsuudesta saakka. Mitä kaikkea te olette tilastoinut? No joo, mähän olen pikkuvaista saakka ollut sitä mieltä, että elämän täytyy olla oman elämän järjestyksessä, vaikka muu maailma ei olekaan järjestyksessä. Niin, että mulla on päivittäiset pienet päiväkirjamuistiinpanot ja sitten kun mä seurasin sitä maailmaa, mikä oli ympärillä, niin kyllähän mulla täytyy tietysti koulun virret, virsien numerot merkitä aina tilastoon, vihkoon ja kouluruuat myöskin aina koulupäivän koulusta tultua merkitä taas viiva siihen joko läskikastike tai hernekeitto tai mitä nyt oli ne ruuat. Ja sitten mä seurasin myöskin, se havainnointi oli tietysti tärkeää, että kaikkea mitä voi seurata ja mitä voi niin kuin luokitella, niin seurasin noiden suurten liikkeiden, ennen kaikkea elannon autoja ja niiden kulkureittejä ja niitä autojen numeroita ja niitä kirjoitin muistiin ja otin selville, että mille autolle ja missä järjestyksessä kuului se ja se leipämyymälöiden piiri ja taikka rohdosautoja elannon rohdoskauppoihin ja postiautolinjat ja ne postiautot tietysti siinä jotka kulki ja tyhjensi postilaatikoita, niin kyllä mulla niistäkin oli aina tilastot, että mitä auton numeroita mä näin. Että autoissa sinänsä mä en ymmärtänyt yhtään mitään, siis niiden enempää kuin myöhemminkään, esimerkiksi niiden koneista ja hevosvoimista, mutta sen sijaan
niiden numerot ja ulkoasu, jota mä piirtelin sitten aina kadulla. Suuret kokoelmat, sen ajan autojen kuvia, itse piirrettyjä kadulla suoraan mallista. Että kyllähän sitä oli. No miten sitten kiinnostus luontoon heräsi? No se nyt tuli sitten, kyllähän se ei tullut isän kautta eikä ollenkaan silloin vielä ollut siinä iässä. Mutta se nyt heräsi. Se on selittämätöntä, minkä takia toisista tulee toisille se luonto on joko kaikkein tärkeintä tai joka tapauksessa hyvin tärkeä osa elämää. Ja se nyt syntyi siinä 12-vuotiaana ja niin siihen heti tuli tietysti tilastot myöskin. Laskettiin kuinka monta lintulajia pystyttiin tunnistamaan ja kaikki merkittiin vihkoon tarkkaan. Että niitä havaintokirjojahan mulla on siitä vuodesta 1945 lähtien hirmuinen määrä. Kaikki on tallella. No sitten kävi jopa niin, että ette osallistunut edes ylioppilasjuhliinne, koska olitte lintujen perässä. Missä olitte sillä hetkellä, kun muut saivat lakin? No juu, se oli semmoinen, mikä mua huvitti itseäni, että juuri silloin tiesin sen päivämäärän ja kellon ajankin, kun mä en saanut sitä lakia, niin multa jäi ne pari lopputenttiä suorittamatta. Kirjoitukset kyllä meni hyvin läpi. Niin mä olin semmoisella Pälkäneellä Kukkolajärvellä veneen kanssa siellä ja vene pääsi karkuun ja silloin vielä sato. Mä olin sadetakissa siellä ja merkkasin niitä muistiinpanoja sitten tällä lailla kumarassa sen sateen suojassa, että se muistiinpanovihko ei kastunut. Mutta juuri silloin se vene pääsi karkuun sieltä mulla. Ja mä jouduin hyppäämään sadetakissa veteen ja uimaan kiinni sen. Ja silloin mä olin tietoinen siitä, joka kovasti huvitti mua, että se oli juuri niitä kellonaikoja, jolloin luokkatoverit saivat sen lakkinsa Helsingissä. No sitten opiskelitte Helsingin yliopistossa biologiaa lukuvuoden verran, mutta se jäi siihen ja päätitte lopulta 50-luvun lopulla ryhtyä kalastajaksi. Miksi kalastajaksi? Kyllähän mä opiskelin 1 vuoden ja sitten välivuoden jälkeen, niin silloinkin jäi lopputentit kyllä keväällä tietysti silloin se ensimmäisenä vuonna, mutta sitten yritin vielä välivuoden jälkeen yhtenä syyslukukautena, mutta se jäi sitten puoleen, että katkesi kesken syyslukukauden, että vuoden ja 4. mä sitten on mulla yliopisto-opintoja takana. No se ei sitten, se oli se luentosaleissa istuminen oli niin toivotonta ja jotenkin sillä lailla rakentunut, että mä en viihdy sisällä rakennuksessa, vaan mun pitää olla ulkona. Ja siinä ei ollut niin paljon valinnanvaraa olisi ollut. Maanviljelys, en olisi päässyt siihen käsiksi tietysti rahallisesti, pystynyt mitään tilaa hankkimaan ja kovassaan se oli se kalastuskalustonkin hankkiminen. Kyllähän sekin oli, paljon siinäkin tarvittiin rahaa, mutta että se vielä senkin takia sopii se kalastus, että silloin oli, siinä voi pitää kevään ja kesän vapaana ja se painottuu syksyllä ja talvelle se kalastusammatin harjoitus. Ja sillä lailla se oli sen jälkeen, kun ammattimetsästys olisi ollut toinen, mutta sitähän ei Suomessa ole Lapin riekometsästäjiä lukuun ottamatta, että sekin jäi pois. Että se oli oikeastaan sellainen pudotuspeli, että ei muuta jäänyt kuin tämä kalastus. No millaista kalastajan arki nämä vuosikymmenet on ollut? No kyllä siinä, varsinkin kun mä en ole kätevä ollenkaan, niin mä joudun sitä kätevyyden puutetta korvaamaan sitten sisulla ja hirmuisella ahkeruudella. Niin kyllä ne on pitkiä ne päivät. Ja siinä on ne omat vaikeutensa tietysti myrskyjen kanssa ja kaikkea semmoista, mutta kyllähän siellä sitten on paljon oltu järvellä ja muutaman vuoden merenrannikollakin. Kuinka tärkeää teillä oli valita myös sellainen ammatti, jossa joutuu itse fyysisesti koville? Niin, no se on ollut mulle tärkeää, että olisi aika kauheata, että ei olisi kovilla. Kyllä minusta se pitää olla niin, että koska että tämä ruumiskroppa on todella, että siitä otetaan kaikki irti. Että kyllä mä katsoin aina, että jos mä tulin joskus myöhään illalla tai iltayöllä järveltä, niin jos mä olin semmoisessa kunnossa, että mä pääsin
ovesta sisään niin, että mä kolhasin jompaan kumpaan pihtipieleen, niin silloin mä katsoin, että päivä oli epäonnistunut. Mulla oli jäänyt turhaa voimaa jäljellä. No uskollinen työpari vuosikymmenet oli Suomen hevonen. No se oli sitten yli 30 vuotta. Miten tuota miehen ja hevosen suhdetta voisi kuvata? No mä en muunlaista suhdetta hevoseen ymmärräkään kuin, että se on miehen työtoveri. Näitä joutilaita humpukihevosia, niitähän mä en ymmärrä ollenkaan. Ravihevoset on erikseen, en mä niitäkään ymmärrä, mutta niillä on joku tehtävä. Mutta näillä, joita pidetään kotieläimenä, niin kuin koiraa ja kissaa, niin niitä mä en ymmärrä, en yhtään. No paitsi kalastaja, olette vuosikymmenet ollut myöskin tuottelias kirjoittaja. Mitä kirjoittaminen on teille? No omalla laillaan se on ehkä ollut tärkeää, mutta kyllähän se on kuitenkin esimerkiksi tuntimääräisesti. Kyllä mä hirveän vähän olen kirjoittanut näitä joko kolumneja tai sitten näitä esseekokoelmia. Ne on ollut kyllä, ja ne on ollut ne oikeastaan pohjautunut vaan, ne on niin kuin hätähuutoja tämän luonnon puolesta, vaikka joskus mä oon kynä vienyt sitten vähän muihinkin aiheisiin, mutta ei se on ollut tavallaan tärkeää, mutta hirveän turhauttavaa, kun se mitä mä oon halunnut sanoa, niin se ei ole toteutunut ollenkaan. Että on maailma mennyt niin päinvastoin kuin mitä minä olisin halunnut, päinvastoin kuin sen olisi pitänyt mennä. Että se on sillä lailla niin kuin vähän hukkaan heitetty. Keskustelua on paljon. Se on mua kiusannut, kun aina lohdutetaan, että kyllä ne on herättänyt paljon keskustelua. Mä oon aina sekä ajatellut että sanonut, että en mä halunnut herättää keskustelua, vaan mä oon halunnut neuvoa, miten ihmisten pitäisi elää. Kirjoitti jopa lähes kaunokirjalliseen tyyliin välillä. Onko takana laaja lukeneisuus? No juu, on se mulla semmoinen pahe ollut, kotimainen kaunokirjallisuus, tai kaunokirjallisuus yleensä ja ennen kaikkea kotimainen. Ja kyllä se on nyt semmoinen jonkinmoinen lohtu samalla, että kun luonto tuottaa kymmenkertaisesti enemmän pettymyksiä kuin iloa, niin kirjallisuus kuitenkin vähän antaa tämmöistä myönteistä kokemista. Kyllä se on mulle se on niin kuin toinen luonnon ohella. Vähemmän tärkeä, mutta kuitenkin toinen tärkeä on ja nimenomaan kaunokirjallisuus. Niiden yliopisto-opintojen jälkeen niin mä olen sitten kyllä karttanut tietokirjallisuutta erittäin visusti, että kyllä mä luen vaan kaunokirjallisuutta. No millaisesta tällaisen luonnon tarkkailijan, lintujen tarkkailijan, kalastajan havainnoista sitten alkoi tämä ajattelunne radikalisoituminen? Niin, no se on juuri se, että mulla on ollut tämä empiirinen menetelmä, niin kuin sanotaan, että havaintoon perustuva menetelmä. Ja olen havainnoinut hirmuisen tarkasti ympäröivää sekä inhimillistä kulttuuria että luontoa. Ja se ristiriita, tämä ihmisen valloitussodan, mitä ihminen käy, niin sen ja sitten luonnon välillä oli se, mikä sitten herätti katsomaan, että mitä tässä tapahtuu. Minkälaisia olivat ne ensimmäiset havainnot siitä, että nyt kaikki ei mene niin kuin pitää? No olihan ne tietysti tämä metsätalous, joka on ollut se kaikkein suurin henkilökohtainen surun lähde mulla, niin olihan se hirveätä, kun metsät pantiin kannokoiksi. Ja juuri sellaiset tutut metsät, joista mulla oli sekä kasvien ja puitten, että marjojen ja sienien ja ennen kaikkea lintujen niin kuin elämykset keskittynyt niihin ja vuodesta toiseen niiden seuraaminen, niin sitten taas yhtenä talvena tai keväänä, niin se olikin silitetty maahan koko juttu, kaikki. Ja sitten kun sitä rupesi näkymään yhä enemmän kaikkialla, kun kävi niin kuin kävi, että
Suomihan on raaemmin kohdellut metsiään kuin mikään muu maa maailmassa. Nyt meillä ei ole varsinaista metsää, on nokare siellä, nokare täällä ja loppu on sitä puupeltoa, josta ei luontoa tule koskaan. Joko kannokkua tai kannokolle kasvanut tästä tasaikäistä pöreikköä. Ja kyllähän tätä vastaan joko välillisesti, kun mä näen, mistä tämä kaikki johtuu, tästä öykkärielintasosta, joka maksetaan Suomessa juuri puulla ennen kaikkea. Niin tästä mä sitten koitin kirjoittaa ja joskus puhua ja luennoidakin. No, millainen tämä vastaanotto on ollut? Äsken viittasitte siihen, että on vaan sanottu, että hyvä, että keskustellaan, mutta mitään ei tapahdu. Niin, no vastaanotto on juuri sitä, että keskustelua ja kirjoittamisen taitoa ja niin sanottua tyyliä on sitten paljonkin kehuttu. Ja kyllähän mä siihen tosiaan koetin paljon panostaakin, että ne olisi sitten sekä ymmärrettä että semmoisia, että niitä jaksaisi lukea näitä mun tekstejä. Niin siitä en ole saanut kiitosta, mutta ja jonkun verran sitä sanottavaakin on myönnetty, että on se oikein, mutta että ei voida noudattaa kuitenkaan tämmöistä toisenlaista säästävää ja elämää säästävää elämäntapaa. Aika radikaalina on pidetty myös niitä ajatuksella, että antanut aika lailla suoran tuen esimerkiksi terrorismille, joka riistää ihmishenkiä. Miksi? Joo, kyllähän kun mä näen, missä se on se tämän elämän hävityksen ydin ja pesäke on tietysti tämä länsimainen elämäntapa ja Yhdysvallat tietysti, Amerikka, joka on se roistovaltio numero 1, niin olen tietysti, saatan nytkin sanoa, että niin kauan kuin yksikin terroristi jäljellä, niin vielä on jotain toivoa. Siis tämmöinen paradoksi. Kyllähän ne on juuri, jotka koittaa taistella. Eihän ne hävittämisen mielessä ole terroristeja. Ne on rikolliset erikseen, mutta ne on juuri käyvät sitä toivotonta sotaansa tätä länsimaisuutta vastaan. Miksi teistä ei tullut terroristia? No olehan mä sitäkin. On puoli leikillisiä tämmöisiä. Mä sanon, että tämä minun äärettömän valoisa äitini on syypää siihen. Ja sieltä saatu tämmöinen ihmisystävällisyys ja semmoinen katteeton optimismi, että se on estänyt sitten se, että mä olisin ryhtynyt niin kuin näihin käytännön, semmoisen toisen ajattelijan käytännön toimiin. No jos joku tuolla maailmalla nyt tekisi terroritekoja ja sanoisi tekevän näitä nimenomaan Pentti Linkolan kunniaksi ja hänen nimessään, niin olisitteko ylpeä? No varmasti, kyllä, vaikka mä koko ajan näen, mikä on mittakaava, että minkä mittakaavan toimilla on sitten merkitystä. Että kyllä mä koko ajan näen, että tuo on liiantä. No otetaan sitten tarkasteluun tämä ihmiskunnan sairaskertomus, niin kun olette asiaan nimittänyt. Onko ihminen mahdollinen laji? No kyllä kai siitä on helppo sanoa, että se ei ole. Miksi että ei? Kyllä se on, no koska sehän vääjäämättömästihän se ajaa ensin. Niin kuin on jo ajanut hirmuisen suuren osan luomakuntaa jo sukupuuttoihin ja ei ainoastaan sukupuuttoihin, vaan että valtavan suuri osa kasveista, sienistä ja eläimistä, nisäkkäitä, selkärankaisia myöten on joko kokonaiset lajit hävinneet tai sitten lukumäärät pudonneet. Ja yhä nopeammassa vauhdissa. Ja kyllä eihän ihmiselläkään sitä pitkää tulevaisuutta voi olla, koska se ei pysty nähtävästi muuttamaan tätä öykkärielintasoa, joka syö luonnonvarat ja elämän pois tältä pieneltä planeetalta. No missä vaiheessa kehitys alkoi mennä niin sanotusti vikaan? No onhan se mennyt. Kyllähän mä oon joskus
ajatellut ja sanonut, että jo kivikirveen keksiminen oli onnettomuus, että ihminen sai näitä välineitä liikaa. Ja sehän on sille itselleenkin onnettomuus. Kyllähän se tekniikka yleensä kokonaisuudessaan sehän perustuu jo ihmisen itsensä osalta väärinkäsitykseen, että elämää pitää helpottaa, joka on ihan tolkutonta, koska ihmisellä on nämä kyvyt jo, nämä kädet ja aivot ilman mitään välineitäkin, niin se on niin ylivoimainen ja pääsee liian helpolla. Ja sitten kun vielä tämä tekniikka helpottaa sitä, niin se on järjetöntä. Mutta sitten ennen kaikkea tekniikka tietysti, niin kuin se sähkön valjastaminenhan on sitten tämän, niin kuin maailman onnettomuuksien semmoinen ehkä suurimpia, joka sitten antaa mahdollisuuden näihin hävitystoimiin, joka suuressa mittakaavassa. Niin. Ja myöskin vielä, no sehän on sitten ihminenhän vielä kun se tekee itsensä tarpeettomaksi, niin se on niin kuin joskus on muutkin. Kyllä tästä ajattelijat kirjoittaneet kuin minä, että kun ihminen tekee itsensä tarpeettomaksi, niin tämmöinen laji, joka sitten kärsii siitä, että se on, että siis tunne itseensä enää tarpeelliseksi, kun välineet tekevät kaiken työn, jota ihminen loistavalla ruumiilla ja ruumiinvoimillaan niin pystyisi tekemään, niin sitten se on niin kuin kaksinkertainen onnettomuus ja sääli, että tämä laji, joka jo itsessään kärsii enemmän kuin iloitsee, niin se sitten hävittää nämä muut luontokappaleet, jotka kaikesta päättäen enemmän iloitsee kuin kärsii. Että vaihtokauppa on huono. No, olette kirjoittanut joskus, että ihminen on kurja, kelvoton ja epäonnistunut biologisena lajina. Voisiko asia olla niin päin, että itse asiassa jonkinlaisena annettuna tehtävänä nimenomaan ihmiskunnalle on annettu se tehtävä lopettaa elämä maapallolla? Niin, mutta sitä ei on kyllä vaikea ymmärtää, että evoluutio olisi, joka on luonut näitä valtavan määrän näitä hienoja elämänmuotoja, että se sitten viime kädessä pyrkisi sen koko tämän loistavan tuloksensa hävittämään. Se on vähän semmoinen, se on nihilistinen ajatus, se ei oikein voi täsmätä, että kyllä se on. Mutta eihän evoluutiolla tarkoitusta ole, tietenkään se on mennyt, miten on mennyt eikä voi sanoa, että tämä on ihminen on evoluution erehdys, mutta voi sen sijaan sanoa kyllä, että se on evoluution onnettomuus. Se on ihmiselle antanut nämä loistavat kyvyt, jotka sitten koituu lopulta sen tuhoksi. No onko mitään ihmiskunnan saavutusta, jota pitäisitte arvossa? Kyllä, siis ihmistähän pitää aina verrata muihin luontokappaleisiin ja onhan nämä. Mä oon joskus luetellut tämmöisen, että tiede, vaikka se on minusta ikävää, mutta onhan se valtavan hieno, tiede ja taide ja aatteet, joihin kuuluu uskonnot ja sivistys, niin nehän on semmoisia, mitä on ainoastaan niin kuin muualla selkärankaisissa, muissa luontokappaleissa niin kuin oraalla taikka vähän sinne päin ja siis paljon pienemmässä mittakaavassa, että ne on ne, mitä ihminen on tuonut sitten lisää. Siinä ne sitten onkin, mitä ihminen on tuonut merkittävää lisää tähän maailmaan, että ne on minusta arvokkaita ja niitä minä sitten suren, jos muutenhan mä tietysti ajattelen, että kun ihminen tässä viimeisten joukossa sitten täältä häviää, niin ajattelen niin, että se saa mitä tilaa, mutta kyllä mä näitä säälin. Kyllä se on että minulle aika hirveä, että Beethovenit ja Sibeliukset ja Rembrandtit ja Tolstoit ja muut, että ne kokonaan häviää. Sillä kyllähän ne on se, mitä ihminen on suuremmoista tuonut tähän elämään. Eli se väite, joka tulee jossain kujilla liikkuu, että ainoa ihmisen tekemä keksintö, jonka te varauksetta hyväksytte, on kumisaapas, ei ilmeisesti pidä paikkaansa.
No ei, mutta se on nyt myöskin semmoinen leikillinen, mutta se mikä mikä mulle on sitten tullut tavallaan, se on tietysti myöskin vähän helpottanut elämää, mutta kun ei ole tarvinnut nahkasaappaita voidella niin kuin ennen. Joo. Mutta takaisin asiaan. Olette kirjoittanut, että demokratian tie on kuljettu loppuun. Ainoa toivon häive on keskusjohtoisessa hallinnossa ja kansalaisten hellittämättömässä valvonnassa. Jos tavallinen ihminen, kansa, rahvas saa valita, se syöksyy uudestaan ja uudestaan hulluna kiiltävän perään kuin harakka, kuin perhonen tuleen. Onko koko demokratiaan uskova maailma siis täysin väärässä? Se on niin todella epäonnistunut hallintojärjestelmä, että sekin vielä uudestaan aina, vaikka sitä surua ja kauhua on jatkuvasti, kun seuraa tätä maailmanmenoa ja viestimistä, tiedotusvälineistä, niin se, että pidetään niin kuin viime kädessä sitä demokratiasta kiinni, joka juuri se on levinnyt niin laajalle, jos se on niin huono järjestelmä? Niin, kyllähän sitä joskus ajattelijat on sanonut, että se on huono järjestelmä, mutta se on kuitenkin paras mahdollinen, että se on paras niistä, mitä on kokeiltu, mutta ei se ole kyllä sitäkään. Kyllähän diktatuureissa on ollut juuri näitä, joka on se tärkein tietysti se, että miten käy muulle luomakunnalle ja miten se kulutus ja kuormitus jakautuu ja kuinka paljon sitä on, niin kyllähän näissä diktatuureissa on kyllä, sanotaan Neuvostoliitossa esimerkiksi, niin siellä on niin paljon muita arvoja kuin tämä kulutus ja kuormitus. Niissä on ollut alhainen elintaso. Joku Pohjois-Korea epäilemättä on hyvä malli olisi. Valko-Venäjä ehkä myöskin ja juuri nämä, jotka on siis jossain se ankara on se sitten oligarkki, harvainvalta taikka diktaattori, joka pitää kansan kurissa. Siis ihminenhän on mahdollinen, jos se on köysillä sidottu tällä lailla mieluummin. Ja sehän niissä on riippumatta siitä sen diktatuurin sinänsä päämääristä, niin pääasia kuitenkin, että ihmisen tätä riehumista hillitään niissä. Kun taas demokratiassa ne ihmiset pääsee toteuttamaan näitä, sanotaan nyt, niin kuin nyt nähdään ympäristössä. Ensin 2, sitten 3, sitten 5 matkaa noille mahdollisimman kaukaisten maiden tuonne näille uimarannoille, hiekkarannoille ja ei tarvitse muuta kuin menee joku tämän hetken Suomessa. Mä nyt käytän esimerkkejä Suomesta, koska Suomi on yleensä äärimmäinen tässä tämmöisessä automaatiossa ja kaikessa, niin menee johonkin suomalaiseen Prismaan, semmoiseen kilometrihalliin, niin kyllä sen jo ovelta näkee, että ei ihmisellä ole tulevaisuutta. No kuitenkin, jos vielä yritetään hahmotella Pentti Linkolan ihanneyhteiskuntaa, niin mitä muuta siellä on kuin siis diktatuuri, valvonta, kansalaiset suurin piirtein köytettyinä ja raadanta? Niin, köytettyinä tämmöisistä. Kyllähän ne tietysti kaikkea, mikä ei kuluta ja kuormita, niin saavat harrastaa ja tietysti harrastavatkin jo ilman muuta. Kyllä esimerkiksi taide, musiikki ja maalaustaide ja kaikki niiden liitännäisiä, nehän on aina olleet ja ovat edelleenkin ja mitä saa olla. Ja pelejä pelataan ja urheillaan ja niin edespäin. Et eihän se sillä lailla, mutta näistä tämmöisten ökkärikulutuksen ja näiden välineiden ja tekniikan ja koneiden, niin niiden osalta nehän on sitten kiellettyjä siinä yhteiskunnassa. Mutta sehän siinä on sitten välttämätön, että sen täytyy toisin kuin entisissä yhteiskunnissa, niin tuo syntyvyyden säännöstelyhän täytyy olla sitten ehdoton sääntö ja valvottu ja tämän valtiovallan hallinnassa, että se siihen kuuluu sitten kyllä. Muutenhan siellä, ne varsinaiset ilothan siellä on jäljellä kyllä tietysti.
No, teidän sanotaan edustavan tällaista syvä ekologista tai ekosofista ajattelua. Mitä tämä termi itse tarkoittaa? No ennen kaikkea sitä, että ihminen on yksi muiden joukossa, että ihmisellä on näitä erikoislahjoja ja niitä tarvitaan, että ne saa toteutua. Mutta ei tarvitaan muutama yliopisto, mutta ei 3000 yliopistoa niin kuin tällä hetkellä, joka on tätä öykkärimäistä mielettömyyttä sekin. Mutta että se on se ajatus juuri siinä, että ihminen ei saa vaarantaa muuta elämää, muuta kuin sen vähimmäismäärä, mitä se sieltä luonnonvaroista itselleen ottaa. Ihminen ei siis ole luomakunnan kruunu. Niin, ei. Se on sen syvä ekologian se sanoma. No, teoksessanne johdatus 90-luvun ajatteluun kirjoitatte, että 90 ihmisestä ei ajattele lainkaan eikä koskaan. 99 sadasta ajattelijasta ajattelee ristiriitaisesti ja virheellisesti. 99 sadasta johdonmukaisesta ajattelijasta ajattelee niukasti puolitiehen. Useimmat eivät siihenkään asti. Kunnianhimoa esiintyy huomattavan vähän ajattelun alueella. Kannatteko te tällaista yksinäisen oikeassa olijan taakkaa? Niin, no ei nyt aivan yksinäisen, mutta aika harvassa joukossa onhan niitä. Ja kyllä siinä jotenkin se kansakunnan kehitystaso, sivistystaso, siinä mielessä kehitystaso näkyy, että kyllähän tuolla muualla niissä vanhoissa sivistysmaissa on tämmöisiä ajattelijoita, oikeita ajattelijoita, oikein ajattelevia, tietysti paljon enemmän kuin Suomessa, mutta vähän tietysti kaikkialla on. Että kyllähän toi on semmoinen tilastollinen laskelma, aika hyvä kyllä, murheellinen, mutta varmaan aika oikea tuo. Kuinka raskasta on olla lähes yksin oikeassa? No eihän se mukavaa kellekään ole, siis missään seurassa. Pienemmissäkin mittakaavassa kauhean ikävähän se on olla jossain seurassa fiksumpi kuin toiset. Se on näitä pieniä murhenäytelmiä ihan siellä täällä tietysti. Se on ikävä tilanne. No teistä sanotaan, että mies elää niin kuin opettaa. Oletteko itse samaa mieltä? No niin, pitää pyrkiä ainakin siihen, mutta tietysti jos sitten kuitenkin ristiriitaisesti sinänsä haluaa pysyä elossa, niin sitten on tehtävä kompromisseja kyllä. Mutta niin pitkälle kuin mahdollista täytyy tietysti tätä kuormitusta, henkilökohtaista kuormitusta välttää. No tuottaako askeesi teille nautintoa? No ei se sinänsä nautintoa, mutta ehkä siinä on onnellinen tilanne, että mä oon varmaan niin kuin jo kotoa opittuna, mutta synnynnäisestikin jossain määrin askeetti, että ei mulla paljon ole näitä, missä mä jonkun verran joudun pitämään itseäni kurissa tietysti. On joitakin semmoisia kuluttavia, kuormittavia toimia, joista mä joudun pidättäytymään. En hirveän paljon, että kyllä mulla aika hyvin sopii tämä askeesi. No noin pilkä silmäkulmassa voi todeta, että tupakeittiön seinällä on pieni lehtileikö, jossa lukee, että siisti koti on ikävä asua. Näinkö se on? Niin, no kyllä se on siis yksityiselämän alueella, niin kyllä mulla siinä määrin, kun se koti nyt on tärkeä, olen mä määritellyt kyllä kodin käsitteen sillä tavalla, että koti on paikka, jossa käydään tammi- ja helmikuussa nukkumassa. Muuten ollaan ulkona. Mutta onhan se koti kuitenkin oltava ja nyt vanhemmiten mä joudun tuosta vähän tinkimään. Ja siellä ollaan muulloinkin, niin kyllä siellä täytyy olla sitä rekvisiittaa, kirjoja tietysti, seinät täynnä ja pöydät täynnä ja kirjoja ja lehtiä ja kaikkea tätä tämmöistä kodin rekvisiittaa. Kyllä se on semmoinen puhtausnuoltu on tosiaan, jos semmoisessa käy, niin se on vieraassa, niin tuntuu kolkolta.
Kuinka kova pala ulkoilman ihmiselle, askeettisesti eläneelle ihmiselle on vanheneminen? Onhan se varmaan isompi kuin joku, joka on koko työelämänsä tehnyt valtioneuvoston arkistossa 50 metriä maan pinnan alla ja vaan harvakseen käynyt yleensä maan pinnalla katsomassa, minkälainen sää on. Kyllä mä kuvittelen, että niille on se vanheneminen ja siis ruumiin kunnon luhistuminen on pienempi onnettomuus kuin semmoiselle, joka koko yksityinen elämä on perustunut siihen, että ruumis ei tee temppuja, että sillä voi teettää ihan mitä tahansa, että eikä se petä. Niin kuin mulla parhaimmillaan tietysti aika myöhäänkin vielä sanotaan, että 70 saakka melkein oli tällä lailla. Kyllähän se sitten tämä raihnautuminen, niin onhan se, olkoon kuinka biologisesti selvää tahansa, niin kyllähän se tuntuu kurjalta. Tuntuu kurjalta olla sorkimus. No, yritetään vielä sitten selvittää, että voisimmeko me jotenkin maailmassa selvitä. Te olette kirjoittanut myös näin, että olemme keskellä ekokatastrofeja myrskyn silmässä. Esittänyt arvelun siitä, että aikaa ihmiskunnalla on jäljellä 30–100 vuoteen. Onko mitään tehtävissä? Kyllä, kaikki olisi tehtävissä, mutta sitten täytyisi tietysti lähes kaiken muuttua. Millä tavalla? No sanotaan nyt, että koko kulutuskuormitus ihan toiselle tasolle, että johon mutta kun täytyy muutoksen olla valtava, koska nyt on tämä kasvu, joka, vaikka se on helppo nähdä, että joka on puhunut talouskasvusta 50-luvun jälkeen, on tylsimys kerta kaikkiaan. Ja kuitenkin kun ajattelee, minkälaisia heimopäälliköitä tämä väestörahvas valitsee näitä tämmöisiä Kataisia, Stubbeja ja Sipilöitä ja muita, joilla se talouskasvu, ne on ihmisiä, jotka ei ymmärrä, mistä on tultu ja missä ollaan ja minne ollaan menossa. Ei ollenkaan mitään semmoista, että nehän ei ole esimerkiksi keskustelutovereina ollenkaan mahdollisia. Niin niillä on vaan tämä, että pitää päästä, ja sitten jos vähän notkahtaa, niin pitää päästä takaisin kasvu-uralle. Ja tämähän on lyönyt läpi, eihän se ole pelkästään niistä, vaan se on lyönyt ihan lävitse. Jokainen kunnanjohtaja haluaa kehittää kuntaa. Ja tietysti koko viisaus, sen on se, mitä mä niin kuin jonkinmoinen viimeinen epätoivoinen testamentti, että koko kehitys, edistys, muutos, niin täytyy pysäyttää, mennä pitkälti taaksepäin ja sitten asennoitua sillä lailla, että on hyvä, näin on hyvä, että ei pidä olla tulevaisuudessa jotain muka parempaa. Miten paljon taaksepäin meidän pitäisi mennä? No, niin kuin mä tässä juuri sanoin, että on kuitenkin tämä kulttuuri, sille on annettava mahdollisuus siis suurille sävelteoksille ja myös niiden yleisölle ja loistavalle kirjallisuudelle ja muulle, niin kyllä se joku semmoinen Euroopassa ehkä se joku 30-luku olisi ollut se sopiva, että siihen saakka, mutta tietysti, mutta kun ei osata, kehitys pitää sitä pysäyttää, sitten täytyy olla sitä mieltä, että nyt on maailma valmis ja nyt ei mennä enää aineellisessa suhteessa eteenpäin. Nyt eletään näillä eväillä, mitä on saatu ja eletään tietysti hyvin silloin, mutta ei missään tapauksessa ajatella sillä lailla, kun tällä hetkellä ajatellaan, että minkälaisia ihmisiä on ne, jotka haluaa, että nämä metrot, että se ei riitä, vaan täytyy tehdä semmoiseksi, että ne kulkee automaattisesti, ettei kuljettajaa niissä. Niin mitä nämä tämmöiset hyypiöt, niin se on puistattavaa. Ne täytyy tietysti kerta kaikkiaan torjua. Niiden aikaansaannokset historian roskatynnyriin. No kuinka monta ihmistä maapallo pystyisi kestävästi elättämään? No
kyllä siitä aika monta nollaa pitää panna pois. Siis se on eri asia, mitä ihmiskunta pystyy elättämään ja taas eri asia sekin, että millä elämisen tasolla. Mutta sitten ennen kaikkea, että kuinka paljon sinne sitten ilman, että yhtään kokonaista lajia muusta luomakunnasta niin häviää, niin ei se kyllä siellä monta nollaa pitää panna pois. Et sen takia juuri tämmöiset AIDSit ja muut, jotka on tietysti hienoja asioita, niin ne on niin merkityksettömiä, että... No, jos tässä nyt käy näin, että tätä muutosta ei tule, niin miten ihmiskunnan loppu tapahtuu? Niin, sehän voi tapahtua monella lailla. Kyllähän nämä tietysti lopun merkkejä on nämä valtavat kansainvaellukset, nämä pakolaisuudet ja muut. Ja se tulee olemaan sitten niistä luonnonvaroista sota kaikkia vastaan, niistä viimeisistä luonnonvaroista. Ja mihin se sitten johtaa? No, tietysti on aina muistettu huomauttaa, että se ydinsota olisi jo kerralla sitten selvä. Mutta se on yksi tapa, millä se voi tapahtua se ihmisen ja korkeamman elämän loppu, mutta kyllä se lähinnä on tätä, että kaikki niukkenee ja mä näihin epidemioihin mä en usko sillä ihan viimeiseen saakka, niin noi lääketieteen laboratoriot, ne on kyllä niskan päällä. Ei se sitä kautta tule, mutta yksinkertaisesti sillä lailla, että tämmöiset laskeumat sitten tekee alueelta viljelykelvottomaksi maapallon ja viime kädessä loppuu sitten ruokakin. Mutta että siinä on niin monta mahdollisuutta, että miten se lopullinen loppu tapahtuu ja miten se tapahtuu. Tässä monissa keskustelutilaisuuksissa näitä on pohdittu. Juuri arveltu, että viimeiset ihmiset on sitten semmoinen taloudellinen eliitti, joka on varustautunut maan alle semmoisiin luoliin kymmenien vuosien säilykepurkit ja juomavesivarastot ja niin edespäin, että siellä vielä elää sitten viimeisiä. No, nämä on niitä spekulaatioita. Pentti Linkola, oletteko te ihmisvihaaja? No, mä sanoisin, että mä oon juuri päinvastoin, että mä haluaisin tämän ihmislajin kulttuureineen säilyttää. Mutta en tietysti näe sillä lailla, että pitäisi koko tätä valtavaa ylitiheitä saattuetta laahata mukana. Mutta että lajia mä, niin kuin muitakin lajeja, mutta ehkä kun mä itse kuulun tähän lajiin, niin ehkä pikkusen enemmän juuri tätä lajia ja sen arvoa mä pidän arvossa ja sillä lailla rakastan ihmiskuntaa. Ja ikävä kyllä lähimmäisiäni myöskin, mutta en kaukomaiden ihmisiä. Niitä mä en jaksa enkä haluakaan rakastaa. No, konkreettisena toimenpiteenä luonnon eteen perustitte vuonna 1995 luonnonperintösäätiön. Mikä sen idea on? Niin, juu, sehän on semmoinen, mikä muilta toisilta luonnon ystäviltä, koskemattoman luonnon ystäviltä saaduilla lahjoitusvaroilla, niin tämmöisiä pieniä näytteitä koskemattomasta luonnontilaisesta tai luonnontilaisen kaltaisesta metsästä haluaa säilyttää ja säilyttääkin sitten siinä määrin, kun lahjoituksia saadaan ja joskus testamentteja, mutta ennen kaikkea pienlahjoituksia. Ja siinä nyt on se ajatus, että ei se sama ajatus, mikä on näissä sinänsä suuremmoisissa valtion kansallispuistoissa, että ne on niin kuin virkistystä varten, ihmistä varten, että ihmiset siellä käy virkistymässä, jotta ne sitten kun ne palaa töihin sieltä kansallispuistosta, niin ne jaksaa entistä virkeämmin tehdä pahaa. Mutta että näissä on se ajatus, että nämä juuri on poissa ihmisen kynsistä nämä alueet, että niissä saa kulkea, mutta kyllä ne on ennen kaikkea sen luonnon itseisarvon takia niitä perustetaan. Ja ne on sitten niin kauan, kunnes
tai suurilla pinta-aloilla riehuvat kulot, metsäpalot, joita ei pystytä sammuttamaan enää, ennen kuin niissä ehkä tuhoutuu. Mutta toistaiseksi ne on siis juuri sama kuin monella ihmisellä on tämä sama ajatus, että jotka kyllä alitajuisesti vähintäänkin tietää, että tuhoa kohti mennään, mutta näitä ekologia ja maailman selittäjien sanomaa lukiessaan, niin ne tekee sen johtopäätöksestä niin kauan kuin vielä on mahdollista. Niin kauan me matkustetaan 7 kertaa lentokoneella tuonne kaukomaihin. Ja niin näissä on se tavallaan sama ajatus, että niin kauan kuin tämä maailma vielä seisoo, niin niissä on vielä paljon elämää. Onko siinä kuitenkin myös sellainen ajatus, että sen sijaan, että käperymme koloon odottamaan maailmanloppua, silti vielä jotain kannattaa tehdä luonnon puolesta? Niin, juuri tämä ajatus niin kauan kuin, että niin kauan tässä ollaan olemassa, niin täytyy tietysti tätä sitten niitä elämänmuotoja säilyttää. Mistä te unelmoitte? No mä nyt unelmoisin ainakin tässä omassa yhteiskunnassa, että kuunneltaisiin ja ajateltaisiin sitä Runebergin isänmaavirttä, joka on suuremmoinen, jossa on säkeistöt, että on isät täällä taistelleet ja uskoneet ja toivoneet. Me saimme saman asunnon ja samat vaiheet meidän on. Ja meidän polkuamme saa taas lapsemmekin taivaltaa. He kyntää kerran peltomme ja uskoo kuin me uskomme. Et se on siis niin paljon, paitsi se on oikea ja niin sanomattoman paljon viisaampi filosofia kuin tämä jatkuva kasvu ja tämä kehityshulluus, joka on siis niin menee vikaan kuin ikinä voi mennä. Mutta että noin on joskus ajateltu. Pentti Linkola, kiitoksia haastattelusta.